No niin, morjes morjes. Me ollaan täällä Aurinkolahdessa tekemässä vaalityötä ja täältä löytyy kokoomusgrilli. Siellä on nämä grillimakkaraa tulossa ja täällä on ehdokkaita. Katos. Morjes. Mikä sun nimi on? Jarmo Nieminen. Jarmo, mikä sulla on vaaliteemoja? Minulla monen näköisiä teemoja. Parempaa Joo. hallintoa haluan. Elävää stadia, tapahtumia tänne mestoihin. Ja sitten luonto on tärkeä juttu itselläni. Luonnon puolesta tässä mennään. Me ollaan täällä nyt Itä-Helsingissä. Mikä Itä-Helsingin luonto sulle on tärkeää? Meri. Meri. Se on valtava upea saaristo edessä ja eikä me edes oikein tahdota ymmärtää, miten hieno saaristo tuossa on. Hieno homma. Sano vielä kameralla sun nimi ja numero. Jarmo Nieminen ja 235. All right, Jarmo. Tsemppiä kampanja. Samoin.